Nyt lähtee rekordi. Ja tänään meillä on aiheena, tämä siis menee myöhemmin YouTubeen, ei mene nyt ihan heti vielä, mutta myöhemmin menee. Tervetuloa Tsiinat mukaan. Ja meillä on teema luonto ja ympäristö. Ja nyt tänään me puhutaan oikeasti vain luonnosta. Ja nyt mennään tässä kevät, kesä, syksy, talvi. Mennään tästä eteenpäin. Ja otetaankin tänään ihan viimeinen sivu täältä. Otetaan tämä sivu ja verrytellään tämän avulla. Nyt kaikki mieti luontoteema. Mikä on sun, voi olla lempikukka tai lempieläin tai joku lempikasvi tai lempipaikka luonnossa? Mistä sä tykkäät ja mistä sä et tykkää, mitä sä inhoat, ehkä vähän miksi? Tuleeko Lusille sulla mieleen heti jotakin? Lempikukka, mä en tiedä suomeksi. Minkä näköinen se on, minkä värinen? Voi olla... Mä en tiedä. Voi olla kaikki värikäs. Vai. Joo, kaiken värinen. Joo. Mutta ehkä se on sama. Tytön nimi on Iiris. Iiris. Se on suomeksi myös Iiris. Okei, se on sama sitten. Joo. Monet kukan nimet ovat samat. Iiris. Miksi sä tykkäät Iiris kukasta? En tiedä. Mä uskon, että se on... Mä ajattelen, että se on kaunis kukka. Ja on paljon väreitä myös, koska se voi olla keltainen, ja sininen, valkoinen myös, musta, ja mä en tiedä. Joo. Mutta se on värikäs. Tuoksuuko se hyvälle? Mitä? Onko hyvä, kun sä haistat sitä? Tuoksuuko se hyvälle? Joo, on. Mutta ei se tuokse. Joo. Voi sanoa, että se tuoksuu vähän tai... Siinä on mieto tuoksu. Joo, hyvä. Ja mä laitoin tähän tällainen internetsivu www.luontoportti.com. Niin täällä on kasvit, linnut, eläimet, perhoset, sienet. Täältä löytyy tosi paljon, jos et tiedä, mikä se on suomeksi, niin minusta aika hyvä sivu. www.luontoportti.fi on sellainen, mitä mä suosittelen. Hyvä. Entäs Mirahmad? Onko sulla joku lempikukka tai lempieläin? Minä tykkään kaikki luontosta, mutta... Minä pidän Liisa riisinkukista. Riisinkukasta? Riisi. Siis riisi, rice, riisi. Ei. Se on ruis. Mitä?
Ruiskukka. Joo, se on ihana. Ruiskukka. Sininen, eikö niin? Joo, sininen myös valkoinen. Tiedättekö muut, millainen on ruiskukka? Ruiskukka, kyllä tiedän. Joo, tietävätkö Lusille, Elisabeth ja Gina, tiedättekö millainen on ruiskukka? Mä en tiedä. Kerro Mirahmat lisää, millainen on ruiskukka ja miksi sä tykkäät siitä? Koska Suomessa on tosi paljon, se on ihana väri. Se on tosi ihana väri, minä tykkään. Joo, siinä on ihana väri. Tai sit sä voit sanoa myös, että se on ihanan värinen. Joo, se on ihana värinen. Joo. Ja se on sellainen traditionaalinen, tosi vanha suomalainen kukka. Tiedätkö, missä kasvaa? Missä on paljon ruiskukkia? Keski-Suomessa. On, ja Etelä-Suomessa, Keski-Suomessa on, kyllä. Ja onko kaupungissa, vai onko metsässä, vai onko... Se on lähellä... Se on vai ollut sisällä metsää, mutta vai kaupungissa, kaiken paikka. Joo. Ja kun sä ajat traktorilla, niin missä sä usein ajat, missä kasvaa perunoita, porkkanoita? Mikä se paikka on se on? Tilalla. Tilalla. Ja sitten se paikka, se on pelto. Pelto. Joo. Usein pellolla. Ruiskukka kasvaa usein pellolla. Ja maatalouspaikka. Joo. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitoksia. Ali, moi. Anteeksi. Jos sinä rakastat joka, sinä voit antaa hänelle kaksi ruiskukkaa. Miksi kaksi? Jos sinulla on kaksi, se on hyvä. Jos sinulla on yksi, on riittää. Ahaa, okei. En ole koskaan kuullut tällaista, mutta okei. Jos rakastat jotakuta, voit antaa kaksi ruiskukkaa. Joo, kaksi tai kolme tai lisää. Kaksi tai kolme tai enemmän. Joo. Ruiskukkaa tai ruiskukkia. Joo. Kyllä, ruiskukka on sellainen, se on vapaa kukka. Mutta tosi kaunis. Joo. Hyvä. Okei, entäs Elisabeth? Onko sulla joku lempikukka, lempikasvi tai lempipaikka? Minä tykkään ruusukukasta. Miksi sä tykkäät ruususta? Koska se on niin kaunis. Mikä on sun lempiväri, jos joku antaa sinulle ruusun, minkä värisen ruusun sä haluat saada? Punainen. Ahaa. Onko tummanpunainen vai vaaleanpunainen? Vaaleanpunainen. Onko sulla jotain muita kasveja tai kukkia, mistä sä tykkäät? Onko ruusu vain yksi? Joo, vain ruusu, mutta kasvi. Joo. Jos joku antaa sulle syntymäpäivälahjan, muistatko, saitko viimeksi ruusuja? Joo, kun viime vuonna, kun minä tuli valmistunut koulusta, minä sain ruusukukka. Joo. Sä voit sanoa, mä sain ruusun. Ruusun. Joo. Okay. Kyllä. Ruusu on, mä ajattelen, se on sellainen klassinen suosikki kasvi, suosikkikukka. Joo. Selvä, hyvä. Kiitoksia. Entäs Jeanat, moi. Moi Jeanat. Moi.
Moi Maria, moikka. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Joo, hienoa. Mikä on sun lempikukka tai lempieläin tai kasvi? Joo, mun lempikukka on tulpaani. Ahaa, miksi tulpaani? Tulpaani. Joo, miksi tulpaani? Koska se on tosi kaunis, tosi rauhallinen, kaunis väri, kaunis... kaikki on hyvä kukiasta. Minä rakastan. Ei ruusu. Se on kaunis. Joo. Rauhallinen. Joo. Joo. Eli sä voit sanoa, että mä rakastan kaikkia Joo. kukkia. Joo. Joo, ei vain ruusua, vaan... Joo. Joo. Tulpaani on hyvä kukka. Joo. Milloin on sesonkiaika? Milloin sä voit ostaa tulppaaneja usein Suomessa? Mä voin tulppaani viime vuosi ystävälle. Okei, okay, joo. Eli sä ostit viime vuonna ystävälle. Joo, ostin joo. viime. Joo. Milloin minä olin Rovaniemellä? Okei, joo. Mä voin sanoa, että mä kirjoitan tähän, että mä ostin tulppaaneja viime vuonna ja viime ystävälle. Viime vuonna, joo. Kyllä, ystävälle. Joo. Joo. Ja mä ajattelen Suomessa kevät. Kevät joo. on sellainen aika, on kukkakaupoissa on paljon. Joo, kevät on huomaa. Niin, silloin. Tiedätkö, Gina, mitä kukkia Suomessa on usein keväällä? Tiedätkö, kukan nimi? Mikä tulee, kun lumi menee pois? Iiris. Okei. Okay. Iiris oli Lusillen lempikukka, mutta ei ole tämä. Otetaan täältä kokeillaan kukka tässä. Joo. Onko Lusille sama? No, on sama. Joo. Kyllä, joo. Joo, se on paljon. Se, joo, mutta, nää, joo. Mutta keväällä, kun lumi menee pois, niin ei tule tämä ensin. Joo, mä en muista. Itse kasvaa paljon. Luonnossa vapaana, joo. Suomessa iiris ei ole ehkä sellainen tyypillinen kevätkukka, mutta tämä. On. Oletteko nähneet? Joo, tämä on kevätkukka. Tämä on kevätkukka ja nimi on sinivuokko. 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 Joo, se tulee keväällä ensimmäiseksi. Muistatteko, mikä toinen vähän saman näköinen kukka? Se on myös vuokko. Vuokko. Oletteko te nähneet? Valkoista. Niin. Joo. Valkovuokko. Se on valkovuokko, kyllä. Onko se itse kasvat? Se kasvaa vapaana. Itse ja. Metsässä joo, kasvaa. Vapaa. Joo, tosi vapaa. Paljon. Joo. Joo. Ja tämä... tosi kukka, joo. Joo. Tämä kukka, se on... rauhoitettu. Tiedätkö, Mirahmat, mitä tarkoittaa rauhoitettu? Rauhoita. Aha. Joo, tiedätkö, Mirahmat? Mä luulen, Mirahmat voi ehkä tietää. Rauhoitettu. Rauhoitettu, se on rauhallinen sinun. Se on rauhallinen. Miksi se on rauhallinen? Koska jos sinä olet rauhallinen, kun sinä menet ulkona, se voi... auttaa sinun väsynyt. Se auttaa, että sä et ole väsynyt. Okei. Okay. Joo, mutta tämä rauhoitettu, se on lakiasia. Laki joo. sanoo jotakin. Mitä Lusille? Se tarkoittaa sitä, et saa ota. Kyllä. Se on kielletty. Kyllä, se on kielletty. Et saa ottaa. Saat katsoa, mutta et saa ottaa. Se on rauhoitettu.
Marja, minä luulin tulpaani on rouha kukka, koska hän ei meni pois, se on paljon aikaa. Aha, joo. Se ei ole Suomessa ei ole luonnonvarainen. Ei ole luonnonvarainen, eli ei ole villi, ei ole vapaa kukka tulppaani Suomessa. Joo, ei ole vapaa. Se on kodin pihassa vain. Joo. Lusille, tiedätkö milloin tämä kukka tulee? Mä näen sen, kun on keväällä. Joo. Se voi olla, nyt on jo, ensi viikolla on maaliskuu, ja maaliskuun jälkeen voi olla tämä kukka kasvaa. Tämä on normaalisti, tämä ja sinivuokko ja valkovuokko. Leskenlehti tulee usein ihan ensin. Se on. Ja Marja, tiedätkö, että keltainen ruusu ei ole kiva? Koska kun joku lahjaa sen sinulle, se tarkoittaa sitä, että hän ei tykkää. Hän ei rakasta sinua enää. Ahaa. Tiedätkö osa? En. Tarkoittaa rakkauden loppumista. Voi harmi, koska se on tosi kaunis. Minun mielestä keltainen ruusu on tosi kaunis. Ja minä haluaisin saada, mutta en halua, että rakkaus loppuu, että nyt on probleema. Se tarkoittaa, että kun mies lahjaa sen sinulle, mies en rakasta sinua. Ja hän sanoo, että ei, mä en rakasta sinua enää. On armi. Kyllä, joo. En halua saada keltaista ruusua enää. Mutta onko se positiivinen asia, jos tyttö antaa sen, jos ystävä antaa? Onko nainen antaa? En tiedä. Joo. Mä kirjoitan tähän näin, että jos mies antaa sinulle keltaisen ruusun, hän viestittää. Tiedätkö, viestittää? Ei, mutta nyt joo. Tiedä. No viesti, message. Viesti. Hän informoi, että hän ei rakasta sinua enää. Joo, voi ei. No, Elisabeth, tiedätkö sinä? Anteeksi opettaja, mulla on kysymys. Hyvä. Miksi jotkin kukat ovat rauhoitettu Suomessa? Usein se tarkoittaa sitä, hyvä kysymys, kiitos kysymyksestä Elisabeth, niin usein se tarkoittaa sitä, että niitä kukkia on vähän. Niitä halutaan suojella, mutta kun mä näytin tuon sinivuokkokukan, niin sä tiedät keväällä, sä voit katsoa, niitä on tosi paljon. Että se on vähän erikoinen juttu, mutta se on sopimus, että halutaan, Suomen valtio haluaa suojella niitä. Okay. Normaalisti niitä on vähän ja sinivuokot, nyt niitä on paljon, mutta aikaisemmin historiassa oli aika, niitä oli vähän vähemmän, koska kaikki keräsivät paljon. Mutta normaalisti rauhoitettu, jos on vähän. No, selvä. Joo. Elisabeth, onko sulla jotakin? Lusille kertoi symboliikasta. Onko sulla joku kukkasymboli? Tiedätkö? Sä tykkäät? Mä mietin, että ruusukukka, jos mieni
anna mulle ruusukukka. Se tarkoittaa, että hän rakastaa minua. Joo, joo. Se on varmaan, ja ainakin jos se, onko väri? Ja punainen. Joo. Punaista, joo. Punainen on rakkauden väri. Kyllä, se on normaalisti. Ruusu symboloi rakkautta ja punainen on rakkauden väri. Onko Elisabeth, jos on yksi ruusu, kaksi ruusu, kolme ruusu, neljä ruusu, onko sama? Anteeksi. Kuinka monta ruusua on hyvä antaa? Yksi on riittää. Okei, hyvä. Yksi ruusu riittää. Entäs jos sä saat 11 ruusua? Onko se rakkaus? Lucille sanoi, että ei. Mä en tiedä. Joo. No, mitäs Mirahmat sä ajattelet? Onko sulla jotakin symboliikkaa kukissa? Symboliikkaa pitää, jos joka antaa sinulle ruusu, punainen ruusu, se on rakolta symboli. Okay. Jos antaa sinulle valkainen ruusu, se on myös jotakin, että sinun perhe jotakin tapahtuu. Aha. Tai joka meni kuollut. Onko se surullista? Jotakin surullista? Joo, surullinen. Esimerkiksi kuolema. Se on, tiedätkö Mirahmat, se on vähän sama symboli myös Suomessa. Eli joo. Jos joku kuolee, niin voi olla valkoisia kukkia. Voi olla valkoisia ruusuja tai valkoisia kukkia. Joo. Joo. No mitä kukkia, Mirahmat, sä annat tyttöystävälle? En tiedä, onko sinulla tyttöystävä, mutta mitä antaisit? Ehkä minä antaa hänelle ruusun, punainen. Joo, se on hyvä idea. Mä luulen, että se on turvallinen valinta. Joo. Sopii aina. Joo. Ihan summoni. Joo. Joo, me nyt ei ole kukkia, mutta annetaan kaikille kukkia, punaisia ruusuja. Hyvä. Kiitos Mirahmat. Entäs Jeanat, onko sinulla joku kukkasymboli? Joo, minä symboli vihreä ruusu. Vihreä ruusu? Joo, vihreä ruusu. Ahaa, mitä se symboloi? Se on luonnonvari. Sitten on rauhan symboli. Rauhan symboli. Jeanat, mä tiedän, että Pakistanissa on mustia ruusuja. Mä olen nähnyt kuvan. Pakistanissa on 40 erilaisia ruusuja. Joo. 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 Minusta musta ruusu on tosi, tosi kaunis. Tykkäätkö sinä? Joo. Tosi harvoin. Tosi kaunis. Tosi harvoin. So rare. Harvinainen. Mä kirjoitan harvinainen. Joo. Se on harvinainen. Rarely. Mutta Pakistanissa on erilaisia väriä. Joo. Ruusu. Joo. Okei. Okay. Joo. Ja tulpaani eli paljon. Ja tulppaaneja myös, kyllä. Joo, myös. Joo. Onko joku symboli? Mitä esimerkiksi? On lemmikki myös. Lemmikki kukka. Joo, mitäs joo. Lemmikki symboloi? Hän muistaa minua. Ahaa, muista minua, joo. Minkä näköinen on lemmikki? Se on tosi pieni ja joo, joo. Vähän sininen ja joo. Joo. Kyllä. Se on tosi kaunis kukka mun mielestä.
Joo, se on myös luonnonvarainen luonnonkukka, tällainen ihan pieni. Tiedättekö, mikä tämä toinen? Tämä vaaleansininen on lemmikki, mutta mikä tämä toinen on? Ei, en tiedä. Se on orvokki. Se on orvokki. Orvokki. Joo, kyllä. Okei, nyt meillä käy sillä tavalla, että tämä meidän sessio alkaa päättyä, mutta katsotaan, jos me ehditään vielä nopeasti ottaa pienet repliikit. Otetaan sillä tavalla, että Lusille, sinä saat numero 2. Sinä haluat ostaa jonkun eläimen. Jonkun eläimen. Mitä sinä puhut? Olet eläinkaupassa, minä olen myyjä. Joo. Ei, mä haluaisin ostaa kissa, mutta mitä neuvoit minulle, koska mä en halua vauva kissa, mutta mä asun asunnossa ja mä tarvitsen neuvoa. Joo, mä tarvitsen neuvoa. Mä haluan ostaa kissan. Pentukissan. Pentu on se vauvakissa. Joo, pentukissan. Ja sä tarvitset neuvoa. Hyvä. Kiitos. Mirahmad, sä haluat ostaa tyttöystävälle kukan. Mä olen kukkakaupan myyjä. Mitä sä sanot? Minä sanoisin, että moi opitajo. Minä olin seinöiläinen tai seinöikiläinen. Aha. Joo, minä haluan ostaa yksi ruusukukkia. Minä tapasin viime viikon yksi tytöystävän. Yhden. Juhdin tytöystävän. Joo, ehkä sitten sä sanot, että mä tapasin yhden ihanan tytön, koska tyttöystävä voi olla, että on yksi vuosi. Teillä on ehkä historia jo pidempi, mutta tapasin yhden. Haluan antaa hänelle yksi lahjan. Joo. Lahjan. Kyllä, mä haluan ostaa hänelle lahjan. Voisitko neuvoa minulle, millainen kukki on parempi? Joo. Voisitko neuvoa, millainen kukka on paras? Hyvä, kiitoksia. Toivottavasti sessio kestää vielä. Tässä on 40 minuuttia, on limit, sitten se menee poikki. Niin katsotaan, että vieläkö ehditään. Elisabeth numero 3. Ei kolme. Otetaan numero 4. Tämä on harava. Harava. Sä haluat ostaa minulta tämän. Mitä sä sanot? Mitä Elisabeth sanot? Ahaa, nyt Elisabetilla on mikrofoni kiinni siellä. Entäs Jeanat? Ah, nyt Elisabeth, hyvä. Joo, mitä sä sanot? Sä haluat ostaa haravan. Joo, mä sanoin, että hei Elisabeth puhelimesta. Mä haluan ostaa arva, koska lehdet putoavat alas paljon. Joo. Millaista arva teillä on? Joo, millaisia haravia teillä on? Haluatko punaisen? Ei ole väliä, mutta paljonko se maksaa? Värillä ei ole väliä, mutta
paljonko se maksaa. Joo, se on hyvä. Hienoa, kiitoksia. Hyvä repliikki. Kiitos Elisabeth ja vielä viimeinen Jeanatille. Jeanat, sä haluat viedä lehdet tai roskia kaatopaikalle. Kaatopaikalle, eli roskapaikkaan. Mitä sä sanot? Voi olla, että mä olen vaikka kaatopaikalla töissä. Mitä sä kysyt minulta tai mitä sä sanot? Numero 5. Minä ostin iso roskia. Mm-hmm. Joo, koska paljon asioita rakkaus rikkoa ison roskia. Joo, eli sä ostat ison roskiksen ja sitten sä haluat viedä, mikä se on trash place? Semmoinen iso paikka, missä on paljon roskia. Kaatopaikka. Kaatopaikka, niin. Sä haluat viedä ne lehdet tai roskat sinne kaatopaikalle. Niin voisitko sä siinä kysyä, että mihin mä voin viedä nämä roskat? Onko? Voitko kysyä näin? Mihin voin viedä nämä roskat? Onko Jeanat? Joo, kaatopaikka. Joo. Mihin mä voin viedä nämä roskat? Kaatopaikalle ehkä sä voit viedä niitä roskia. Okei, hyvä. Hienosti riitti meidän kello 40 minuuttia. Nyt sanon teille taas paljon. Thank you.